freestyle-hiihto on muuttunut paljon aikojen saatossa, joten mitäs lajeja sinne freestyle-hiihtoon tällä hetkellä kuuluu? Freestyle-hiihtoon kuuluu nykyisessä muodossaan kumparelasku, mikä on ehkä medialle kaikkein tutuin laji. Sitten nämä uudet olympialajit, eli halfpipe ja slopestyle, eli lumilautailusta enemmän tutut lajit. Pipe on se puolikas putki, missä lasketaan nykyään laudalla esuksilla. Ja slopestyleissa on reiliä ja hyppyreitä. Ja sitten on skicross ja sitten on aerials, tämmöinen volttihyppyjuttu, jossa sitä ei Suomessa enää harrasteta. Ja kaikille lajille on yhteistä se, että on tämmöinen vapaus tehdä mitä huvittaa ja siinä on vauhtia ja vaarallisia tilanteita on eri muodoissa kaikissa lajeissa. Ja kaikissa on vähän tämmöinen samanlainen henki, vaikka aika erilaisiltahan ne näyttää, kun niitä katsoo erikseen. Onko yhtään semmoista laskijaa, joka niinku laskisi näitä monta eri lajia yhtä aikaa? Saattaa olla, mutta tuskin enää kilpailumielessä, koska tai alkaa mennä niin totiseksi toi touhut. Eli huipulla kaikki ovat jo erikoistuneet? No suurin piirtein. Näinhän se menee kaikissa lajeissa, kun laji kovenee, niin sitten pakko erikoistua. Kalle, kerro vielä mulle, mikä tekee freestyle-hiihdosta hauska laji harrastaa. No, mä oon ainakin itse tykännyt aina siinä, että pystyy tekemään monipuolisia juttuja. Oon aina tykännyt tehdä voltteja ja muunlaisia temppuja, ihan niin kuin ilmankissuuksia. Sitten toisaalta tykännyt laskea. Ja tässä pystyy yhdistämään ne, että pystyy tekemään temppuja lumelle ja myös se vapaushan tässä kiehtoo, että ei ole sääntöjä. Tämä on freestyleja.